Morjens ja tervetuloa kanavalle. Nyt askartelen tässä semmoisen kevyen retkikeittimen tämmöisistä alumiinijuomatölkeistä. Käytän mattopuukkoa, pihtejä, nitojaa, saksia, poraa ja katsotaan mitä näistä syntyy. Eli ideahan on se, että tehdään tämmönen spreekeitin, leikataan tästä alumiinitölkin pohjasta, noin 25 milliä korkea, ja sitten leikataan tästä toisesta pohjasta vastaavanlainen. Leikataan tuosta alumiinipellistä semmoinen suikale, porataan toiseen reikä ja sitten pieniä reikiä tänne. Ja siitä se sitten muodostuu ja pitäisi tulla ihan hyvä, kevyt retkikeiti. Kokeillaan. Mulla on tässä tämmönen puukapula. Tää on suunnilleen 25 milliä ja 32 milliä. Niin tällä mä saan vähän mitoitettua, että mitenkä tämä sitten pysyisi mitta kohdalla, eli mä laitan tämän veitsen tähän puuta vasten, niin se pysyy tuo aina samalla korkeudella. Ja sitten vaan painetaan tätä veisten terää vasten ja pyöritetään tätä tölkkiä. Niin näinhän se sitten, siihen tulee tuommoinen viiva ja jossain vaiheessa se sitten voidaan ottaa tuolla ihan käreellä ja puhkasta tuo. Painaa vähän kovemmin ja ei liikaa saa painaa, ettei tulisi hirveästi kurttuja tuohon tölkkiin. Näin se menee tuosta lävite, tuo terä, niin se sitten kun saadaan lävite se vähän, niin sitä voi ihan painella, niin se lähtee tosta noin, niin tuota viivaa pitkin aukiamaan näin. Ja tässä olisi nyt tämä pohjaosa. Nyt tähän toiseen, niin porataan tuohon reikä ja sitten porataan tähän ne pienet reijät ympärille. Niin se kannattaa tehdä tässä vaiheessa, koska tää on jo vähän hepponen, niin tästä on ehkä vähän vaikeampi jo porata. Mä käytän tämmöstä poraanterää tässä. Mikä joulukuusiporan teräkö tää nyt on vai? Miksikä tätä sanotaan? Tässähän kannattaa pitää suojahanskoja, koska tää alumiini on todella terävää. Niin ainakin tässä työvaiheessa niin suojahanskoista voi olla hyötyä. No niin, sehän meni reippaasti. Noin. Eli tuohon nyt tuli tuommoinen, tää on 20, vai mikä tää on tää terää tässä, 20, ja sen pystyy tekemään myös tää reijä ihan tällä puukollakin kaivertaa. Ja no niin, mulla on tässä 1,5 millinen poraanterä ja mä poraan tänne tähän pohjan tähän ulkoreunaan, niin näitä reikiä ja näitä tulee semmonen
12-16. Aika hyvä määrä. No niin, nyt on porattu tuohon 12 reikää ja sitten tehdään semmonen juttu, että tätä reikää isonnetaan. Tää saa olla mahdollisimman iso. Ja mä teen sen tällä mattopuukolla sillä, että mä teen tähän semmosia viiltoja. Noin 1,5 sentin välein yritän saada. Sitten mä taitan ne tonne sisään, eli tonne alaspäin. Tää menee ihan tällain vaan. Kevyesti kun painaa, niin siihen kumminkin sen verran ohutta, mutta sen verran paksu, että se on tuommoista jämäkkää, että tämän pystyy ihan tästä näin. Tänne pystyy myös saksilla tekemään. Nyt käytän tässä työvaiheessa tätä. Tämä olisi paljon parempi mitä tiuhempaan tän saisi paine tehtyä nämä viilot, niin tulisi semmoinen tasaisempi. Tähän nyt tuli noin 1 sentti, pikkusen vajaa. Nämä vaan painetaan peukalolla vähän tuonne alas. Näin. No nyt mä leikkaan tämän tästä taas ihan samalla lailla kuin tuon äsken tuon edellisen. Ja samalle mitalle. Näin. No nyt tämä on niinku se päällypuoli, yläpuoli ja tämä on se pohja. Ja nämähän pitäisi saada sitten asettumaan sille, että ne menee limittäin. Ja nehän ei mahu tuohon, kun ne on yhtä isoja, niin tätä pohjaa pitää pikkusen niinku kaventaa. Niin mä piheillä otan kiinni ja teen tästä tämmöisiä pikkusen kurttaan tätä, niin se menee niinku mahtuu sitten sisäkkäin. Näin. Ja nyt sen pitäisi mennä sitten tuonne upota sisään. No, me tehdään sitten tähän sille, että kun tänne tehdään semmoinen väliseinä, niin se tehdään pikkusen korkeampi mitä tämä, niin mä käännän tämän puun tällain päin ja merkihteen tuosta. Tän voi tussillakin tehdä tämmöisen viivan tähän, mutta teen nyt tällä näin ja otetaan sakset ja leikataan tuosta vaan reilusti ja viivaa pitkin saksilla. Näin, saatiin tämmönen alumiinipelti
tämmönen näin. Ja jokuhan voi pelätä, että hei, sakset menee tässä pilalle, mutta eipä mene. Tämä on niin ohutta, että päinvastoin sakset vaan terottuu tämmöisestä alumiinista, kun leikataan. No nyt saatiin tämä, niin tämä pitää mitoittaa tämä tänne, eli se tulee tähän uraan. Tälle toiselle, tänne sisäpuolelle, ja kun tämä on pisempi, niin se menee vähän niin kuin sisäkkäin näin. Ja nyt kun me mitoitetaan se tuohon, että se menee tuohon uraan, ja näin, ja otetaan sitä kiinni, ja suljetaan se tuolla nitoojalla. Napsautetaan siihen niitti, niin nyt se pysyy tuossa, ja tähän jää pikkusen ylimääräistä, niin tämän voi leikata sitten vielä saksilla tuosta tuommoisen pois. No sitten, jotta se spree, mitä me poltetaan, niin menisi tänne seinämän toiselle puolelle, niin tehdään tähän semmoisia pikkusia vekkejä, tämmöisiä kolmioita otetaan pieniä pois. Ei tarvii hirveän isoja olla. Ihan sanotaan, että muutama semmoinen 4, 5, 6 kappaletta riittää. Kunhan se polttoaine mahtuu sieltä alite menemään. Sitten laitetaan nämä, mitkä leikattiin, niin se osaa tuonne alapuolelle. Noin. Ja sitten laitetaan varovasti tämä kansiosa päälle. Ja katsotaan, että nämä menee tähän tavallaan niin kuin sen seinän tänne tälle puolelle, mikä jää sitten näkyviin. Ehkä pikkusen paino on liian aikaisessa vaiheessa liikaa näitä tuonne, mutta saahan ne tuohon taivutettua nuin. Eli sitten tämä vaan painetaan tähän tasaisesti, varovasti, niin syvälle kuin se menee. Ja näin meillä nyt tulee se tämmönen tiivis paketti tästä. Ja nyt, jos katsotaan oikein tänne sisälle, niin täältä voidaan nähdä, että tässä on tämä toinen pohja, sitten se seinä näkyy, seinä mikä laitettiin tuonne, ja nämä tavallaan, täällä on tämmönen niinku väli. Ja tämähän tekee semmoisen, kun tätä poltetaan, niin se spree alkuun sytytetään tästä, sitten se höyrystyy täältä ja nousee höyrynä täältä näin, ja näistä pikkureijistä palaa, sitten se palaa puhtaasti ja aika hyvin lämmittää. Tämmöinen tästä nyt sitten tuli. Näin. Tämä olisi niin kuin valmis. Tässä voisi, jos tämä tulee liian pitkälle tästä, niin sitä voisi vähän niin kuin yrittää painaa tänne alle, mutta tämä nyt jäi tälleen sopivasti. Ja sitten yksi, että voisi ottaa ihan, ja jos se tuntuu pahalta, että se on terävä, niin viilalla voi tuon reunan tuosta tavallaan pyöristää, niin se ei
ei sitten satu sormiin missään vaiheessa. Tämmönen siitä nyt näytti tuleva. Hintahan tälle ei ole hirveän kovaa, että pari tämmöistä tölkkiä ja näitähän löytyy vaikka tuolta ulkoa luonnosta, kun ihmiset heittelee niitä ja jos ei muuten ole itsellä tommosille käyttöä, niin tämän takia ei kannata ostaa, mutta uskon, että jokainen saa noita tölkkejä kyllä jostain. Ei ole kyllä kovin kallis tämmönen retkikeitin nyt. Mut hei, testataanpa, miten se toimii. No niin, tuosta laitetaan tää polttoainetta tuonne. Sitten sytkäytetään. Katsotaan miten se lähtee siitä. Näin. Siinä menee hetken aikaa, kun se tuo poltin lämpiää ja sitten se alkaa tuolta sivusta, noista reiistä, niin tulemaan sitä liekkiä. Ja tässä se on, että mitä isompi on tuo keskireikä, niin sen nopeammin se tavallaan lämpiää siihen kuntoon, missä se antaa sen täyden teho. No niin, nyt se on jonkun aikaa tuossa, olisiko noin minuutin verran lämmennyt ja täältä sivuista nyt tulee noista reiistä sitä kaasua, mikä on höyrystynyt tuon lämmön vaikutuksesta ja se syttyy tuossa, niin se palaa sitten aika hyvin. Vielä näyttää, että koko ajan vaan teho lisääntyy, kun se vähän lämpenee. Mehän voitaisiin ottaa ihan oikea testi tähän, mitenkä tämä lämmittää, niin laitetaanpa siihen tuo kattila ja kiehutetaan vettä, että mitenkä hyvin siinä sitten vesi porisee. No niin, tässä voin samalla esitellä, kun siinä tuo vesi nyt lämpenee, niin tämmöistä omatekoista kevyttä tuulisuojaa voidaan sitten käyttää tuulisella kelillä. Ja tämä on tehty tämmöisestä verkosta, suojaverkkoa, mitä käytetään kasvejen ympärillä tuolla puutarhassa. Ja siihen mä oon laittanut tämmöistä alumiiniteippiä, niin molemmin puolin ja tämmöisiä paloja tehnyt ja yhdistänyt ne sitten tuolla alumiiniteipillä, niin saadaan sitten pieneen tilaan menemään ja on kevyt. Et ulkona kun voidaan käyttää tässä sitten tämmöistä tuulisuojaa. Mutta nyt me ei tarvita tätä, koska ollaan sisätiloissa. Mutta tämmöinen pikku vinkki, että saadaan ulkona sitten paremmin lämpö talteen tuosta, kun tuuli ei vie sitä lämpöä pois. No niin, se alkaa pikkuhiljaa porisemaan tuo, eli vesihän taitaa jo kiehua. Aika kovalla sykkeellä näyttäisi palaava. Voisi sanoa, että en tiedä, kiehuuko vähän liiankin kovaa tää, että onko liian tehokas tämä, että ei sitä voi kyllä tuossa sähän
Eli tässähän nyt on sillä, että tämä soveltuu ainakin hirveän hyvin tuommoiseen veden keittämiseen, että nopeasti saadaan vesi kiehumaan, mutta jos pitäisi sitten hauduttaa tuota ruokaa tässä, niin tätä pitäisi nyt jotenkin saada säädeltyä. Liekki on loppuun palannut. Aika kauanhan se tuossa palo ja tosi tehokas oli. Ja jos ajatellaan, että tämmönen halpa retkikeitin nyt tuli, kevyt, tää painaa noin 10 grammaa. Eli ei ole kyllä kovin painava. Tämmöstä kevyt retkeilyä, jos ajatellaan. Hyvä tuli, yllättävän tehokas. Nopeasti vesi kiehuu. Eikä siinä, kun näitä vaan ketkä tarvitteeni tekemään. Mutta olkaa varovaisia, kun touhuatte tulen kanssa. Tämmöstä tällä kertaa ja katsotaan taas, mitä sitten ensi kerralla keksitään. Se on morjens. Oho, ei muuten onnistunutkaan.